Hyvät TVT24 insinööriopiskelijat, sovellusprojektimme loppukilpailu liittyen sovellusprojektin tuotokseen Speden Spelit on lähenemässä. Loppukilpailu on 16.12. eli maanantaina kello 9 täällä Elektroniikan laboratorion nurkilla. Parhaillaan siellä on ryhmät tekemässä omia tuotteitaan, ratkaisuja tässä projektissa. Aktiivinen työ on käynnissä. Jatkakaa sillä aktiivisella otteella, mikä siellä on menossa, ja huolehtikaa siitä, että pärjäätte sitten lopullisessa hegemoniallisessa kilpailussa sitten mahdollisimman hyvin. Ja muistakaa, meillä on mukana sitten tällä kertaa myös median edustajia tässä sovellusprojektin loppuvaiheessa, eli media-alan opiskelijoita. He vähän seuraavat ensi viikolla sitä työskentelyä tuolla laboratoriossa, joten muistakaa harjata hiuksenne ja kammata viiksenne ennen kuin tulette sitten paikalle ensi viikolla työskentelemään. Ja nämä media-alan opiskelijat ovat mukana myös sitten tässä varsinaisessa loppukilpailussa, ja siellä sitten kun on tämä lopullinen taisto käynnissä sitten sen selvittämiseksi, kuka voittaa koko sovellusprojekti kilpailukokonaisuuden. Ja kuriositeettina myös mainittakoon, että voi olla, että saamme tähän kilpailuun myös yleisöä paikalle, eli kilpailu on pääsyliput, 10 megaohmia hintaisia, ja tarkoittaa sitä, että meillä on tuolla lippuluukku, missä mittaamme yleismittarilla tällaisen ulkopuolisen vieraan lipukkeen, mikä se sitten onkaan, on se 50 seteli tai vessapaperi rullasta otettu palanen, ja mitataan, onko siinä yli 10 megaohmia resistanssia. Jos on, niin sillä pääsee sitten kilpailua seuraamaan. Ja tämän pääsylipputuotot käytetään lyhentämättömänä Elektroniikan laboratorion puuhapisteen sillä nurkassa olevan sen virvokevaraston täydentämiseen. Tällä tavalla pitäkääpä hyvä vauhti yllä sovellusprojektin tekemisessä, ja tosiaan kohti loppukilpailua maanantaina kello 9 sitten palataan asiaan tältä osin.